Hei arvoit saavutis, tervetuloa uudelle mun videon pariin. Kuten huomaatte, tänään pelataan taas jälleen kerran Fortnite. Ja tänään pitää solossa katsoa What's Poppin' Things. Tänään ei kuota mitään haastevideota eikä mitään, älkää kommentoikaa alas, että joo bro, mikä tuo haastevideo. Se johtuu siitä, koska te ette laita mulle mitään haastevideoideoita. Laittakaa alas kommenttiin, että mitä haastevideon sä haluaisit nähdä multa, niin mä teen semmosen. Se on teille hyvä diili. Oh my god, tänne tulee enemmän kuin tiltiri, musta tuntuu, ja täällä on chesti. Nyt tuntuu siltä, ettei hyvältä tuntu. Minulla ei ole asetta. Joo, skip it out. Mulla ei aset. Mitä mä voin tehdä? Mennä nopea karku. Ei vitsi. Oh my god. No okei, okay. No katsotaan löytyykö tästä kämpästä. Tää on niinku huonoin kämppä mitä voi olla. Yksi pistoli tai jotain. No ammo löytyi, yes. Ammo löytyi, yes. Onkin chesti? Yes, chesti saattaa olla meidän pelastus. Vallis, mulla ei aset, bro. Mitä mä teen tässä vaiheessa? Mitä haluat mä teen? Hyvään minit ainakin. Voidaan mennä kattoo. Siis joku ei, siis joku pistooli olisi ollut sikakoon, mutta ei oo midi. Legit ei oo midi, bro. Aha. Oh my god, started from the bottom, now we here. Laita liikkeen, jos tykkäsit tuosta mun ideasta. Vallis, siis siellä on sellaisia ihmisiä, ketkä niinku aattelee samalla tavalla kuin minä. Et tyyli niinku te tiesitte, että mä teen tolleen. Et mä käyn niinku kiertää ottaa sen aseen, sit mä oon sille yks headshot. And that's what I did, baby. Minä antaa hänelle, oho, moderni tuotu täysin. Okei. What are you doing, baby? What's your purpose of these things? What's your purpose? What is your purpose? Okei, okay, siellä on jengi, tokke tässä ei jaksa venailla hämmeä puskemaan. Hän ei anna armoa kellekään. Laita alas kommenttiin siis, mitä mieltä sä oot. Ja käytä mun itse-koodi dokke tässä, jos vielä käyttänyt. Ja pitääks myös sanoa sulle, tilaa mun kanava, baby. Tilaa mun kanava, se ei maksa midi. Pidi. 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 Oho! Okei. Sä et tuu ikin... Boboff! Sä ei anta mulle kyllä hyvin. Sä ei anta mulle kyllä chillisti, mut mulla ei kyllä mitään nami tällä hetkellä. Mikä pelottaa mua. Viis, aha, vannakee. Monesta suunnasta ne tulee! Mä menen tähän piiloon, mua ei kiinnosta. Oo, tässä vaiheessa kun mä hiilaan otan niin... Yks bannake. Oh my god. Älä teekään mitään. Ei pysty näköjään tehdä mitään. Okei, skidi lagi. Skidi lagi. Mä en luuttaa sen toisen ajan niinku mielelläni, mutta... Se on vähän niinku... Vähän niinku... Sillä käy kyllä mitään namia mulle. No mennään kattoo rohkeasti vaan. Mä en ymmärrä niitä ihmisiä, jotka niinku... Okei, katsotaan onko täällä niinku salaisessa mestassa käyty täällä. Eiks täälläkin ollu? Ei ollu näköjään, okei. Yksi bannake, siis bannake on just semmonen itemi, mitä kun sä toivot, se ei tuu. Sit kun sä et toivo, ne tulee aina. Niinku sellainen just. Like bro, what? Olis kää joku jättänyt mulle midi? Eipä ole. Okei, missä ne yhdet äijät on, ketkä ampumaan äsken? Ne bammeus vuoheudet. Mä en tiedä, tuolta täällä oli bannakin, mutta se on vähän niinku iso riskeeraus mennä sinne tällä hetkellä. Mutta mitä me tehdään? Me tykätään ottaa riskiä, sen takia pull up case, bro. Pull up on this. Mä siis jengi ampumaan. Tuolta. Jengi ihmettelee, missä dokki nyt on. Aha, bannakeen, vaan lis mennään bannakeen. Onks se dogis? Mä näin jotain, mä en tiedä mitä mä näin. Tää kultainen passi, jos sulla on sellainen ase käytössä, niin se on suoraan sanottuna GG's in the chat. Noniin, kolme. Riittää hyvin. Sitten voidaan mennä sieltä tänne vähän roteittaa. Sitten sieltä tuu teikki ottaa yksi campfire, katsoa perhaps, että siellä on jotain jengiä. Sitten mä antaa niille papa headshot, thanks baby. Oh my god, mä pelästyin.
Tänään sut. Se tappaa mut yhdellä. Se tappaa mut yhdellä, bro. Se tappaa mut yhdellä, jos se osuu. Sen yhden. Mä toivon, että se ei tiedä, että mä oon täällä. Vitsi, mulla ei mitään, mä pestäisin karkuun. Oon, mä näen sut. Please, kato, please, vähän niinku... Pikkaa vähän, Pikachu things. Pika. Me menemme karkuun. No niin! Mä kuolen, jos te osuu. Niinku, I'm legit dead, jos te osuu. Check this out, baby. Tuu, bro, ihan sama. Oh my god, miten jännittävä tilanne! On mulla näin paljon, mulla ei kyllä matkuu yhtään. Siellä on näkö vähän enemmän matkua kuin mulla. No niin, sitä mäkin, get out! Oh, tääkin ajan sit, kattokaa. Tää ei ole safkonut myös hyvin. Tääkin äijä oli safkonut hyvin, kattokaa, mä otan kyllä Bobin. Bobi on oikeesti bangeri asia, jos osaa käyttää sitä. Noni, mitä äijä, kaikki joka ikinen sälli, joka on tullut koittaa mua tälleen ossa. Niin mua silleen holo, mikä keissi. Aha, siinä on snipuki. Kyllä on kyllä niinku jengi tietää, että Dogen kannattaa ottaa mieluummin sen snipu. Snipulla, otan ne luodetkin sit, jes, nyt. Me ollaan on tuloolo alueella. Mä en tiedä miksi tää niinku lagaa, please. Sen takia mä sanon teille, että käyttäkää mun item shopin koodi Dokke taas item shopissa, että mä saan uuden koneen ostettu. Se ei maksa teille mitään, mut mulle se ehkä antaa uuden elämän. Oh my god. Okei. Holo. Meillä on niin vähän matsku, ettei mitään rajaa. Ja alue on meillä. Meillä on yksi rift to go käyttämättä. Ja kaksi. Okei. Mä menen katsoa, onks täällä jotain niinku noita mitään nami mulle. Chest löytyy, anna mulle please slurppi. Tai chuk. Minei. No okei. Voisin käyttää kyllä yhden tästä. Nyt jos joku antaa mulle headsetin vallis, mä laitan tän videon tubeen. Mä oon silleen, katsotaan mikä tuuri mulla on. Mihin sä meet? Aha. Mä en tiedä, mihin toi äijä meni. Mitä äijä? Hei mun lagi, kuten huomaatte. Tuu tänne, broda. Come here, baby. Come here and let me give you one headshot, baby. One headshot, minä haluan antaa sinulle jonoa. Minä haluan, eikö sä headshot enää sulla? Oho! Hyvä pikki. Se ei riitä vielä mun taas. Tätä mä en tykkää, että tulee muut kengiin. Monta äijää täällä on. Oh my god. Mulla on pakko mennä tuohon riftiin. Pakko. Pakko. Miten? Halleluja! Ei! Halleluja! Miten mä osun sitä? Kuka mua ampuu? Joku ampui täältä mun mielestä. Vitsi, mä vihan tollasia äijä. Aa, se ampuu täältä. Oh my god. Okei, voisikö mennä ontulolo alueelle päin? Tuossa mun ylhäällä on yksi äijä, näettekö? Eikö taas alapuolella? Mitä äijä? Ossa vei. Tolle mä haluan sanoa niin paljon kovan hedun. Juttu tässä on se, että mä oon niin lobi. Vitsi, jos mä sulla HP, että mä olisin puskenut kolme äijää tuossa. Easy clap, thanks. Mutta ei valitettavasti pysty siihen.
Minä en pysty, minulle ei riitä tällä hetkellä, no. Okei, okay, okay, campfire löytyy, chillin killin case. Niinku ainoa juttu, mitä mä toivon täältä on se, että täällä olisi joku äijä, mutta täällä on käyty ainakin. Täällähän on käyty. Onko jo käyttänyt mulle kenties bandagen tänne jonnekin? Oha. Yksi mini, chillin killin. No kertaa toinen. Vitsi kun bandagen löytyy. Okei, okay, meillä on pakko jotain toi ennen kuin alue tulee. No sit mä menen tällä alueelle. That's our plan. 4 tappoa. Tästä voi tulla vielä kympi bommi. Mutta te huomasitte mistä kaikista mä selvisin. Tää oikeesti tää kone lagaa ku viimeistä päivää. Mutta näköjään tällaiselle koneellekin pystyy niinku voittamaan. I'm not sure baby. Mut ei, muistetaan ihmeessä liketä tästä videosta ja pisti jotain settiin. Bro. Hallo. Anna mut pois täältä, älä anna mulle anteeksi, vitsi. Toinen kyllä voisin on lolo, skidi chillisti. Selkön yksi äijä, monta teitä on. Tuu tänne. Mä en tykkää, että jengi teetse niinku, oh my god. Jos toi yksi ei olisi niinku ampunut mua tuolta, mä olisin oikeesti voinut puskea johon kenties. Mitkä lagit nää on? I see you, baby. Vitsi, kun se on trappi, mä olisin antanut tolle. Mut se on mun yläpuolella, mä voin tehdä oikein sille midi. Sabra. Paksa lähet tolleen pois mun nenästä. Mut tälkä ei ollut pitää nami mulle. Eiku campfire, naisu. Naisu baby, I don't give a damn. Se toi meille matskuki. Tää voi olla meidän päivämme tänään. Meillä on 6 miniä, jos sitä huomasit. Meillä on kaikki hyvin. Juttu on se, että tuolla on yksi sälli, miksi mun pingi, kun toi FPS oikeesti laskee noin paljon. Onks siellä se äijä vielä? Mä en tiedä. Mä menen täältä chillisti. Chillisti mä menen täältä. Eikö mistä oli se juttu? Ei jumppa, niin onks se oh my lord. Tuolla on rifti. Jos mä en mä kerkeä rifti mitenkään. Ei niinku mitenkään. Mut jos jos mä meen sinne, se on tavallaan win-win-win situation. Joten ei, mä menen kävelen. Se on nihkeet menettää HP. Tulee vaan niinku paha mieli. Nyt kun mä oon saanut kerrankin niinku mun HP niinku kerätty, niin mä mielellään pidän tämän. Mut miksi mun tulee lageja? Oh my god. Please käyttäkää itsemisopiskoodin dokke taas. Mä oon pahoillani siitä. Onneksi jo koko videon aikana se lagi. Thank god. Muuten siitä ei olisi tullut midi. Oh, I see you baby. Joo, I see. Mä näin, mä menen täällä. Me menemme alueeseen, me menemme alueeseen. Oho! Jengi ottaa mun chillit shellit heti pois. Mä en tiedä, onks on ylhäällä vieläkin joku? Hemo lagi, hemo, oh my god, mikä lagi. Oh my god, mikä lagi, mut mä sain sen. Mä en antanut teidän pettyä. Mä nyt katsoa, miten mä saan ton metkitin tuolta. Missä on? Tuolla.
Me olemme viisaita ihmisiä. Meillä on just mahdollisuus saada 10 tappoa, mut hei, tärkeintä on se, että te huomasitte, miten mä annoin jengille. Mulla on niinku game, niinku peli jääty, mut silti mä jotenkin annoin jengille. Kyllä tossa kari kelpais kyllä on tulolla, mut en mä viitti, mä tarvin HP:ta mieluummin. Joo, en mä tarvi. I don't need no scars, cause I'm the big boss. Kai se oli puita siellä, mutta mä en ottanut sitä. Okei, okay, erittäin hyvä juttu, dokke. Erittäin hyvä duuni, dokke, tas. Mut ei, kattokaa mihin asti me ollaan selvitty. Mä niinku oletin tai mä ennustin sen äijän hedun. Sen takia on... Ihan kun mä oisin kuullut jotain täällä. Heavy. Heavy kelpaa aina, heavy kelpaa aina. Heavy on nami nami. Miksi täällä ei voi niinku olla yli 500 ylimääräistä puuta silleen, että joku on tietysti ollut silleen, okei, mulla on liikaa, mä en pysty enää ottaa. Joku yrittää ampumaan muuten, huomasitteko te? Hyvä. Kattokaa mikä lagi, herra, mäkin lagaan niinku mun kamerikin lagaa. Mä oon pahoillani tästä oikeesti. Please, jättäkää Weetie Shoppia. Istu alas. Ennen kuin mä annan sulle istua jotain, you know. Sit down boy, give me the loot. Jos sulla on iso pottu, niin mä voin olla sun kaveri. Oho. No mut hei, sä ajat mulle meille launchpadin. Mikä riittää bangeri keissi. Se ajaa ampumaan jostain tuolta, mut mä en tiedä vieläkään, että mistä sieltä oikein. Tai siis mitä vitsi. Nyt jos joku ampumaan niinku silleen lokittaa mut chillisti, niin mä huudan. Oi vitsi, sä toi meille matsku muuten chillisti. Chillisti ja killisti, killisti ja chillisti. Mä ylös täältä, pikkuhiljaa mennään ylös, dokki. Dokki, pikkuhiljaa, ei mitään kiirettä tai mitään, mutta silleen pikkuhiljaa. Mut hei, mä verran voisin niinku venää tyyli täällä jossain alueella. Sille, että jos alue menee pois, mä en sit pysy täällä. Please, mä haluan, tulee lagi, kun mä taistelen. Please, Fortnite. Aha, mä oon alueella. Mitä jo nyt? Jäät se vähän alle tai jotain. Mistä yksi ampuu meitä? Meitä on kolme äijää, se yksi on tossa mun alla. Jollain niistä on raketti. Ja jollain on snippu. Sehän putoo alhaalta, musta tuntuu se yksi äijä. Vallis mä näistä, sehän taas on tossa boksissa, mä en oo yhtä varma. Mut mä chillaan täällä, oo, antakaa mun chillata täällä. Meillä on kaikki hyvin, oo. Paitsi toi laki, meillä on kaikki muuten hyvin, oo. Paitsi toi laki, meillä on kaikki muuten hyvin, paitsi toi laki. Tässä vaiheessa, josta vielä tilannut kanavan, tilaa mun laki. Meillä on mahdollisuus saada just 10 tappoa. Tän takia me yritän saada kaikki nää tapot tästä. Toi meidän alla oleva äijä niinku häiritse, skidisti meitä. Mut juttu tässä on sellään, ei kai se oo sidebase tai mitään. Vitsi, mä oon rakentanut korkealla muuten yhtäkkiä. Sä ei chillaa tässä sisään, se minut... Aha, mä näen yhä, jää. Ei vitsi, dokke, sä olisit saanut sen. Bambi, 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 dokke, bambi, dokke. Se yrittää tsekkaa mua. Se yrittää tsekata mua. Bro, mut kai sä muistat sen, että sä tuut alueelle tässä jossain vaiheessa. Pidä se mielessä. Se yksi meni tonne. Onks te... Mitä? Missä se yksi on? Miks ne kaks... Aha. Ei, mitä mä missasin ton? Okei, ne taistelee siellä kaikki hyvin. Tärkeä tässä sellaisessa solo perusmodeissa on se, että saadaan tappo. Eiku win, win win things. Alue, alue on chillisti, chillisti vielä mun puolella. Bora, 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 bora. Bora, broidi. Mun alla joku äijä. Legit mun alla. Sit down, big boy. Big boss. Sit down, boy, my boy. Okei, okay, mä haluaisin niinku antaa vielä hedun ainakin, ennen kuin mä lähden liikkeelle. Sen takia, please, tulkaa tänne. Mulla on kyllä matsku, mun ei tarvi vielä käyttää mitään launchpadia tai mitään, mutta... Ehkä se kannattaa. Mis nää äijät on? Mitä? Bro, ota easy, okei. Okay. Oho, se osu mun. Ei, jumppa nimppa.
Eipä jumppanimppa sitten tässä vaiheessa. Jos se saa mut ilmaista, niin meillä ei ole kaikki hyvin. Ymmärrätkö sinä tätä vai tulenko? Oh my god! Oh my! Kolme ihmistä kattoo tällä hetkellä muhun. Kolme ihmistä kattoo tällä hetkellä muhun, bro. Okei. Okay. Vits, kato mikä lagi, näettekö mikä lagi äijät? Ei, miten, mitä vitsi, se oli siellä! Älä jaksa, bro! Kato, yksi tappo täällä toisella, kuusi tappo täällä toisella, afk! Me afka, bro! Please, me afka! Please, me afka! Mut ei, kiitos paljon sulle, että katsoit tämän videon tähän. Siis te näitte, jos mulla ei oikeesti olisi ollut noita lageja, mä olisin ehkä voittanut ton pelin. Mut toi lage antoi mulle sellaisen niinku, kokeilkaa sitä, meni 10 FPS, että ette pysty pelaamaan. Joten me nähdään ensi videon parissa. Kiitos paljon, että katsoit tämän videon tähän. Tilaa mun kanavaa, se olisi peace and love, baby girl. Yes, sir.